Mm. Mut siis se ei ollut painajainen tai mitään. Ei, vaan se oli tosi hyvä uni. Tää saattaa kuulostaa oudolta, mut musta tuntuu ihan kuin mä olisin oikeesti tavannut se Emilian. Mut se oli unta vaan. Joo, mut tuntuu ihan siltä, että se olisi ollut oikeesti täällä. Ai siis niinku sen henki vai? Niin. Se on tosi unoksen, sä oot sydän kuullut nyt mulle, että se on ihan okei. Älä nauraa! Mä oon ihan tosissani. Oot. Okei. Pääasi, että sulla on parempi mieli. Otat sä lisää kahvia? Nella? Mikä nyt? Mustakin tuntuu pahalta näyttää. Mut muista, et ei se Emilia uhrautunut sun takia. Mut sen elämä jäi silti ihan kesken. Elämä ei ole reilu. Mut sähän sanoit, että sulla tuli parempi fiilis, kun sä näit sen unen. No joo. Tuntui siltä, että se Emilia on mun puolella. Pidät sä mua ihan sekopäisenä? En todellakaan. Okei. Jos on olemassa joku taivas tai tuon puoleinen, niin mä oon aivan varma, että se Emilia on onnellinen siitä, että sen sydän on just sellaisella kuin se. Siinä unessa mä lupasin sille, että mä pidän hyvää huolta tästä sydämestä. Tietysti sä pidät. Ja mä autan sua.